Heippa terve ja oikein hyvää sateisehkoa myöhäistä ajankohtaa. Vielä sinnitellään hetki herjällä. Minun nimi on Ave ja pelin nimi on Jakke. Tänne mennään Jakke tällaisen kolmen läpi. Ja mitenköhän se on, kun viimeksi kun satoo vettä, niin se kyllä se video pätkii ihan kauheasti. Onko mä muistanut säätää noita rafiikkaa? Jättäkää kommenttia, jos ei mennä pyöriä vaan. Laitetaan pyörät kuitenkin pyörimään. Jos on tustilla kanava, jos oot vanha, niin tietääkö hoitajat, että sä katsot tämmöistä. Viimeksi otin siihen tilanteeseen, että näköjään kovin laihanoloinen Pasi Posliino, niin teloituksen omaisesti suutuspäissään, niin meni nyt ampuun viattomaan ihmisen, mutta semmoista se on, mutta Pasi on nyt uuden kartanon isäntänä täällä, niin kukkoilee ja keulii. Tässä ei voi niinku Fallout 4:ssa niin heittää tuonne jokkeen noita korpseja. Se olisi pitänyt ottaa Pasilla huomioon tällä arenaa. Vain tutkitaan hän nyt meidän saali sitten, kun kerta tiedota riehuun. Me ei olisi edes haluttu riehuun, mutta kun nuo viholliset provosoi. 25 vihollista ja yksi nainen siihen kaupan päälle, niin olihan kyllä melkoinen saaka, etten pahemmin sanoisi. Ottakaa kantaa, mitä tykkäsit saakasta, kannattaisiko jatkossakin olla. Tämä on kyllä kopeilla tämä tuoli, tässä jakkarassa hailmitte. Live-virehän se on viisas. Katsotaan, mitä panterilla itsellään on. Pussipikku timanteen, mulla on tommosia, että hampaan kolos. Cash me outside. Noin. Oliko täällä sellaisen joku viinavarasto? Oho, täällähän oli, vaikka miten? Toinen säkki näitä pikkusatana murenia, mutta sitten teksterit, erittäin hyvää statsia Pasilla, se on onnaton. Mutta niin se kyllä kalinallakin hitto. Totta kai mä silti ajan, niin Foxilla on 100. Totta kai mä aion silti leheet antaa tänne niinku parhaaseen päähän, eli tässäkin kohtaa niin punssi, koska punssilla on niin nahkana ja nihkiä nostaa enää sitä sen teksterityö tuossa kohtaa. Joku voisi sanoa, että ne eikö kannata laittaa kalinalle, sehän sitä enemmän tarvii. No tarvii, mutta sitä on helppo kouluttaa niin, että se Foxi on sen verran hyvä kopeenlaima, se kouluttaa kalinaa niin, että vihellys kuuluu. Sitten dead jokes. Leadershipia Pasille, ehdottomasti. Pasin leadershipi saisi olla vaikka 100, mutta draaman kaari määrittää sen, että me ei olisi voitu aloituksessa laittaa sille liian isoa leadershipia. Ei me ajata min-maksata meidän roolipalat. Sitten Pasin täytyy kasvaa jo. No niin, sitten. Increases marksmanship, single use. Meillä on 290. No, punsku sai jo yhden lehen, niin käännetään Aesille toinen. Aivan mahtipuntista. Read Aes. Ei. Mitä helvettiä. Oikeasti kun se sanoo, että se tarvii palkankorotuksen. Se on kyllä ollut edullinen, mutta ei kannata kenenkään kannata luulla olevansa korvaa, mutta Pasille. Pasi on niinku Pasi on pragmaatikoinen kautta. Ja oppii just uuden pikkukallivitsi. Sitten Sly of Hand Booms. No niin, joko sekin kohta yliopistoja, että haluaa lisää rahaa. Osa se pitänyt tietää. Otas paremmat housut siinä, eli alkoita valittamaan. Kelle nuo toiset voi antaa? Ennen kuin ne on takalinja ihmisiä, niin en tarvi mitään raskasta. Aasi. Sillä onkin kevlaria jo. Niin enemmän kuin sallii minkään näköinen laki saati, että crunchia niitä laki. Heipä. Tervetuloa, mukavaa, kun liityt seuraan tänään. Tänään on tämmönen luuttailujakso sitten. Toivotaan sitä aikaisemmasta. Katellaan näitä kraattereita. Tässä me silloin räjäytettiin ne ensimmäiset viholliset, kun homma lähti kääntymään.
meidän eduksi ja suosioksi. Ja niin kuin näkyy, niin rakennus on ottanut pientä osuun. Ei tämä nyt mikään Silent Storm ole, mutta aina niin kuin näissä peleissä, niin kuin, koska ensimmäisessä XCOMissa oli myös tuhoutuva ympäristö, niin sen jälkeen sitä on vähän niin kuin oottanut. Mikä perkelee, the thing. Mikä? The thing. More info, please. Eikö se ole vaan melee weapon. Jumala, extreme damage bonus from strength. Fasin strengthin mukaan on pieni. Mitä se käyttää siihen? Miksi se näyttää 43? Ai niin, dexterity on tällä alennilla, että osa. Otahan Ice Puukko. Se on muutenkin alkaa olla tuota monikäyttövehet tuossa, niin sehän on ottaa veitä vaikka. Katsotaan, pääseekö Ice Sivalta. Sitten, RPK. Niin kuin vähän tämmönen käytännöllisempi koneekin verkko. Me löydettiin aikaisemmin se mikä M60. Mutta tämä määritellään konekivääriksi kuitenkin kanssa. Kevyt konekivääri. Annetaan posille se reppu nyt tässä. Mitä se syö? Varsova pakteri. No, ei huono. Posille voisi joskus harkita haalikkoa, mutta ei nyt saatana mitään tuosta hiilipili katkaistua pumppuhaalikkoa. Ei se ollut edes pumppuhaalikko, jos olisikin ollut. Aina pumppauksella ampuu, aina vaan rakentaa. Noniin. Yritin tässä. Sitten meillä pitäisi luota myös tämä saaga venähti tässä tosiaan, niin pitäisi luota tässä harkitteen ja samalla kun nuolaskellaan haavereita noilta hahmoilta, niin sitten ruveta oikeasti kahtoista toisen tiimin palakkaamista. Se olisi niin käytännöllinen. Täällä on vaihdettu vanoja näistä. Uskomaton satana. Ja nyt sen kyllä saa sen oven auki, vaan eipä taistelussa on. Paskahaulikkoja vihaa niitä jo nyt. Fistful of diamonds. Eli se niinku, mitä se yrittää sanoa? Fista, kun oot täynnä timantteja. Fistful of diamonds. Toinen RPK. RPK. No. Itä on vähän parempi kunto. Toinen niistä ainakin täytyy. Sillä on niin kuin lähtökohtaisesti 30 rangia. Se on jo aika kova. 3x15. Niin tälle ei voi ampua sarjoja. Longburst. Ainoastaan onnistuu. Shoot many bullets. 8x8. Se on niin ampuu 8 luota. Mikä on verkki? 4 AP:tä kuitenkin maksaa. Tällä maksaa niinku single shot jo 5. Mutta näillä on niinku hyvin edullista ruiskea ja roiskea. Alfred E. Quack olisi ollut hulluna. No niin. Ja kyllähän se olikin siinä asiassa. Joo, no se sektori on nyt meidän ja se on puhas. Ja kansa vihaa meitä tämän takia, mutta vihaatko? Minä vihaan takaisin. Ollaan vihaneksiä koko sakki. Sitten epäilen, että siirrytään kumminkin tänne kaapunisektori. Koskapa niin. Let's move. Musta tuntuu, että siellä voi paremmin sitten rentoutua sitä ruveta. No, kipassaan siinä. No ja niin kuin ennakoinkin, niin alkaa osa porukasta vähän väskä. Mutta ensiksi otan hoitoa hellään sitä liveveriä kanssa. Koko köyri, niin vähän nopeutetaan sitä. Tiedä, olisiko se pitänyt panna punssi. Punssi siihen. Varkkaan, niin live saapi sitten suorittaa omia juttuja näihin kapeenien kanssa, kapineet. Toiset pitää yhdessä kimpassakin vaan ja live vireä vaan
täällä niin kuin koneistetusti itsekseen. No niin. Kyllä mä oon ottanut nuo automaattiasset runtua, vaan sehän kyllä riveyreä niitä kanssa paskossa jossain huolella. En muista, että onko niitä tullut sitten me korjattu. Panssarit, kaikki on vähän niinku risaa. Miksi tätä voi laittaa tätä jonoa pitemmäksi? Eihän tässä niinku mitään järkeä. Niinku toiset operaatiot semmoisten kestää kuin 2,5 viikkoa aina kerrallaan, niin tässä pystyy laittamaan sille, että eikö minä se on lounaan, kun lomentu, niin päästä väkisin. No niinhän nää teet. Vai, sitten kun yrittää laittaa, niin en minä kun ei pysty. Uskomaan. Niin pitää sitten tahallaan pätkissä tehdä, niin kuin, minkä takia. Ei sille ole mitään niin kuin, järjellistä selitystä. Mitä siitä kukkaan hyötyy, mitä. No niin. Sittenpä vain. Thank you very much. Good magic in the bandage. Ai niin, hitto, paljonkohan mulla on taas virruvarreja tulee kalliiksi, kun menee lääkkeet. 244. Ihan hyvinhän noita silti on. Mutta parrulle voidaan laittaa sitä tilaus kyllä kans jossain vaiheessa ja tilata vähän lisää. Jumala, täällä on tätä luodikkoa monen näköistä. Tälle sektorille mä oon näköjään aikaisemmin nyt kerätty näitä vehkeihin. Nämä on kaikki niin näitä perusverkkiä. Otetaan niin yksi malliksi jokkaista. No. Yksi malliksi jokkaista matkaa, niin tuota, nämä on kyllä niin tappiinsa viritettyä vielä. Rittu pasin vehe. Mut kyllä mä tämän toisen ainakin jätän tänne. Ei me tarvita ihan hulluna kaikkea. Kehveli. On kiva olla toisaalta tämmönen pitkä onkantaman kiväärikin varalta olemassa. Sekin on oma kenressä. Sitten noita saatanan varusta tämän kanssa, jos kuin älytön mä. Kevlaria. Kelle kuka haluu. Voxi. Voxilla on tommonen stealtti, eli vielä on stealtti. Kyllä mä niille ehkä arvottaisin enemmän silti panssaria. Foxilla on niin kova stealtti nyt muutenkin, ettei se. Pää suppuun kuule tyttö. Sä sen uuden teräksisen paijan. Kyllä me korjataan siellä enää sitä huoli. Sitten näillä voi olla ihan jotakin tommoista. Joku aissi. No, käypä se on sitten esimerkiksi etulinjassa, jos sillä on vehtikäjässä ja kaikki. Näillä meidän tarkampujilla niin kyllä voi olla ihan hyvin tämmöistä niin stealttisettiä minun mielestä. Kyllä se liivi on niinku, se on medium. Ja tämä on niinku kans medium. Se ei vain suojaa. Toinen ei suojaa käsiä. Kyllä livevirellä niin mä pystyn sille tämmösen. Joo, sillä oli kevlarit. Kyllä, kaikki siellä on aika painavat. Tässä kohti olokot. Sitten jätetään tänne niitä housuja ja muut. Niitähän kyllä täällä onkin aika paljon. Eipä se haittaa. Kun justiinsa puhuttiin sitä toisesta tiimistä, niin niille on täällä sitten niin uskomaton määrä varusteita. Muutamat sorkkarauvat ja kavionrauvat ja muut kävällärauvat. Meillä pitäisi tillailla kanssa ihan sen tähän, että ei pääse käymään niin kuin aikaisemmin kerran käyn. Kälää vielä. Tää on vero. Single use. Noista steampuja ei kyllä ikinä tuu käytetty, kun en edes muista. Vaikka oli nyt teki niin kuin todella tiukka paikka, niin en mä edes muistanut, että tämmöisiä olisi olemassa. Niin kuin tämä antaa yhden vuoron, että jos pystyisi juosta vähän kauemmin sillä vaikka suojan tiukassa paikassa. En mä tiedä. Antaa niitä olla siellä. Ja sitten tietysti joskus jotain muista käyttää. Et ole nyt ottanut. Kukas sulta vappautu? Ei kukka. Live virre. Ei pitäisi olla vappautunut, mutta se vaan on niin nopein.
pikka, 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 pikka. Korjaahan nyt sen Voxin takki, kun sillä niin sylhettä pitkästi. Ja sitten pidetään meidän... Tämä Vox. Pidetään meidän nämä käyttökamppeet. Terässä varsin. Sitten on pöksyä. Paita ja palttoa, mikä ei ole kyllä päällä, mutta vaikka nuo kuituhost. Startti. No niin. Ihmiset korjaantuu nopeammin. Prosta. Eli Pasi on ainut, kellä on vielä niinku haaveri. Maximum HP reduce. Sillä on tuo satana muutenkin 97, kellä ei ole niin paljon. Onko se 97 se maksimi vai se mikä sillä nyt? No, on niin taikka näin, ei se kyllä tarvista lisää. Abort nyt siihen. Ja sen sijaan tuli veivereen kertaan vielä värkkää siinä, niin opio vaikka sitä, olikohan se akiili, olisikohan dexterity akiili, ne on molemmat kyllä semmoisia, mitä on tässä kaivellut ja kaivannut. Jos Voxi on niin hyvä opettaa, se ei voi opettaa kuin näille kahdelle, koska minun mielestä dexterity määritteli myös niitä teatikille ja sen semmoisen. No, laitetaan sitä nyt kuitenkin niin reenamoin. Joo, joo. Punskien aissa, kun ne sitten on ihan vaan leppäillä. Leppäili siinä. Katsotaanpas. Tarviiko tänne kouluttaa vaikka ketään? Periaatteessa joo, mutta... Noniin, siihen tästä teksiä. Sateelle. No niin, nyt on korjattu suunnilleen ihmiset, se on korjattu varusteet. Voidaan miettiä, että mihinkä sitten siirrytään. Tieten voisi olla tästä toista tiimiä kahtella. Tässä jaksossa nyt ei ole vaan hirveänä tapahtunut. Diverse Operation. Hungry Monger. Jotenkin asemia pitäisi sitten vahvistella. Tänne on näköjään taas tulossa tuommoinen shipmentti. Weapon shipment tällä kertaa. Tämä pitäisi niin kuin vallata. Tämä on deposit rich ja sieltä tulee koko ajan noita. Mutta esimerkiksi sen toisen tiimin niin voisi laittaa rellestä tänne niin kuin pohjoispuolelle sillä aikaa, kun myös sitten niin kuin otetaan täältä tätä niemenkärkiä haltuun ja hallintaan. Mutta kerta meillä nyt asiat tässä silleen kohtuudella hyvin, niin mä epäilen, että voin avaa lähteä tätä rantaa tavallaan tänne pohjoiseen, niin tutkitaan vähän mitä tässä matkalla samalla. Saapi suorittaa. Orsen majur. Äläpä selitä, kun lähdet matkalla. Sinne vain. Oi, että on hyvä tuttunut paikka. Käy vähän tutkii ja tonkimassa. Tulokeehan ni potkase turpa! Heavy rain. Hajoakohan niillä ne asset täällä ihan vaikka ne ei käytäkään niitä, kun sattaa, niin levitin paljon vettä. Tää savoja varjokaa, jos räjähtää asseet silmät. Noniin. Kepä kahtele, mitä näistä löytää. Saatte vähän samalla vähän agilityyriä. Haxor. Live. Haxor, baby. Baby. Ja tuhanteen. Mitäs sieltä? Noita on tänään mureenia. Näitä on enemmän kuin riisiä tässä valtakunnassa. Samoja pikku hyvin. Mitä? Visible Electro Fisher's Raft. What the heck? Let's move. Hello there. I'm pretty sure I disarmed it, but you should have someone else test it and see. Raft seems to be an assembled Darwin Award for fishing. Voisi tää nyt luututa, eikä tarvi arvostella siinä. Blade Sharpener. No helvetti, sillähän oli sillä nyt se
Uutta sorkkista. Justiinsa kun tuosta tuumaili, että olisi paikallaan ottaa isoa. Katsotaanpa saman tien kuin action give drop. No. Combat with melee weapon. Eikö tämä ole melee weapon? Equip scrap drop. Haistakaa sitten. Vaikka Elina Aamus. Jatketaan tutkimuksi. Electrofisher. No. Tulee ihan tuota Slablonikin elektrochipsi mieleen. The electrochipsi. Yama Yamaha, Mugen ja Casio. Olisiko ne sitten ollut siinä? Tämäkö oli tämän paikan anti? Attack with bombs. Ei me nyt tarvitse syytöntä tynnyriä. Se, että olisi tässä tehnyt meille mitään. No, se oli semmoinen. Jungle F9. Tarkistetaan kartalta. Tällä on, joo, on se oikea. Oikea suunta, sinne vuo. Eikö vuo? No niin, tässä jaksossa on valotettu monta sektoria. Kuka vielä väitettiin, että tässä oli aika? Pussy is tired. Ai niin, kun olisi pitänyt valmiiksi teitä helvetti levätä niille siellä kaupungissa. No, levätään tuolla kämpissä, kunhan on vallattu. Sitten mennään katsomaan. Toki me voitaisiin levätä täällä viidakossa kiinni. Ja joku voisi kouttailla sillä aikaa väsyä kanssa. Öinen Saje. Saje ei oikein miellytä meitä, mutta Öinen kyllä. Order accepted. Wisdom herbs found. Toivottavasti tämä Saje ei nyt ihan kyykkäytä taas tätä videolaatua. Jos on diaseo, niin tiedättepähän mistä se johtuu. All right. Ja tuota noin, niin minä tiedän säätää asetuksesta tuota Sajetta pienemmältä jotain. No, yritit on aina silleensä hyvästä, koska me tarvitaan niitä niihin lääkkeisiin ja niin kuin nähty, niin näitä on Veronialissa. Mukavaa muistoja 90-luvulta Metaviran saarelta. Vanhimmat setäpällä ja denaavaparrat ja naavan nakkelit muistaa ihan hyvin, että kun palkkasoturit suojeli puita alkuperäisessä. Se oli ihan hauska mahlaa kerätä. Onkohan liveksellä vielä mitä kaasu? Onhan sillä. Tässä examen. Bus gang. No wait here or we come kill you. Wait for bus gang. Kehtävätkin niinku ihmiset odotella heidän bussipysäkillä tuolla tavalla. Törkiä sakkeja porukka. Pikkusen on väskä tuolla tosiaan, niin don't tease me. Just tämä. What's on your mind? Väskä meinnäpi olla tuolla noin niin asilla, mutta kyllähän me nyt voidaan sen verran täällä odotella, että yksi bussijengi. Operation. Wait for bus gang. To come and kill you. Waiting mercs. Mitä yksi tarvii vaan laittaa? Se ei kyllä kuulosta hyvältä. Pasihan se pitäisi olla, mutta Pasi toisaalta voisi levätä. Sitten tämä Aisa. Se on ihan hyvä. First, ykkönen, kakkosmies. No, muut saa vissiin sillä aikaa tehdä jotain. Treat wounds, ei. Siinä voi levähtää. Mutta kauankohan sinä sitten mennä? Katsotaan.
Miksi tuo lähtee taas automaattisesti pyörä? Niin. Posi will finish resting. Ice will finish wait for basking. 13 tuntia sanoo, että meidän pitäisi odotella siihen. Kontrahtikin pitää vielä uusi. Roosas. No niinpä vaan. Kaline here. I just remembered when the I hear there should be treasure on the adventure. I want some treasure to bring back home. Joo, joo, joo. Ahanaksi alkaa kävennä. Uskomaton sakki. Entä Liveyri, haluatko näkeä lisää rahaa? Hello. You know, the sweets here aren't as bad as I thought. I am truly happy we will. Alle 10 tonni vielä. Se on meidän paras hahmo ehkä hintalaatusuhteelta. Fox. Sinä et ole hintalaatusuhteelta aika vai häävi, mutta... No. Jätetäänpä se siihen ja jatketaan. Chatketaan. Eli meillä on 13 tuntia aikaa. Siinä ajassa Liveyre ehti räpeiltä tuolla kyllä ihan vaikka mitä sattuu. Otamme. Kippäriä. Rutkua. Eihän tuo olisi nyt tuota aikaisi yhtä. 7, 9 ja 10. Ja se ehtii korjata melkein kaiken sinänsä. No. Antaapa hänen. En mä tiedä, mä annan muita vaikka nyt lävähtää sitä aikaa. Sori vaan niille, jotka ei pysty. Noni. Pasi saa lävähyksen valmiiksi. Sitten. Basking. Mitä? Wait again. Basking is late, but they will definitely kill anyone. Hälemä. Pasi voi nyt ottaa vallan. Ja kuinka hän kauan tällä kertaa? 10 tuntia. Tämä on hyvin erikoinen tilanne. Mutta niitähän tässä pelissä aina hauskasti riittää. Mikäs meillä nyt? Paljon agility on kellekin. Kalina oli se paskaakin, mutta se teksi oli jo. Fox voisi kouluttaa vaikka. Mä en sen pysty kouluttaa kuin Kalinaa räpeiltä itse. No. Annetaan vähän ja vaikka harrastaa hetki. Change. Pystyykö liveeksi laittaa kans samaa? No. Noniin. No nyt. Enemy forces attacking the sector. Charlie Squad in sector. Ladies and gentlemen. Pussin vartijat. Perkele siihen, koske saatana. Sumune yö. Saatana, sumune yö. Good cover. Ai niinku siinä tuota pöhhe. Mistähän suunnalta ne viholliset taas tulee satana jostakin ja saa ilmaisen vuoron ja... Eihän sinä ainakaan. Mä laitan silti kaikki tuohon nippuun, koska... Se on vaan ihan sama. Noniin. Ei sentään. Tämähän on positiivista ja posi. Onkin posi-posliin. Täällä on hyvät suojat, niinku meille ilmoitettiin. No soihtuja, niin ne on valos. Onko tuossa nyt järki? Katsokaa nyt. Niin kun ne sytyttää soihtuja ja sitten ne pitää sitä käjeissä niin, että ne niin kuin paljastaa ihtensä. Kyllä te tiedätte. Niin. Sitten tämähän rivvi niin kuin köyhän täällä on vasikko. Siinä vaan koko sakki ja porukka. Liveyrekin olisi vielä mahtunut tuohon reuneen laittaa.
Nyt laitetaan senkin tänne. Se voi vähän koukata sieltä. Foxi voi virittää toiselta puolella. Kyllä he ei ole tuolla yössä mitään sitä näin. Nyt se on eri asia, että yltääkö... Niin kuin eihän nämäkään näe, edes kun täällä on tämä hito usvo vielä tuolla yöllisen. Jotenka Pasi. Mä äppäilen, että sinun aika. Visko pommel. Hide and shoot, that is my game. This is always the best way to do things. Mutta kun nuo on, niin... Tuolla kaukana, kun... Yes? On utua ja usva ja kaikkea ilmassa. Epäilin, että ne olisi tullut tuonne pussipysäkille heilumaan ja riehumaan. Ai, mulla oli molot käjessä. No ei se häntä, vähän niitä molojakin heti. Näkyvät vähän vielä paremmin. Katsotaan, saisiko kolme. Autonkin saisi. Kolme olisi kuten ihan... No. Yksikö vain sitten? Huh? Who are these guys? Niitä ei ollut hyvä. Molotovit ihan haitarista. Virallisesti. Nyt lähelle tulee, onko se vieläkään nähnyt koko Pasi? Niin kuin esimerkiksi liveestä sillä ei ole mitään haisulia, että se on tässä lähellä. En tiedä tämäkin, kun... Niin, tämä on grazing hit, koska se on niin kaukana. Se pitäisi olla lähempänä, niin se... Se tuota noin niin... No. I much prefer combat like this. 11 kuulua. No ennen kuin täysin onnottomia noihin tuon damagen luvut ja kaikki. Eikä se auta, kun yrittää munille. This is so exciting! No, jotakin se sitten. Vähän käsille. Nyt pitäisi olla se Aisen puukon kanssa. Varsinkin kun Pasi on kyllä suoraan heitto tulilinjalle, jos se tästä on. Muni ei ees. Muuta ei ole ongelma. Nice. Nice Ice, baby. Yes. Tosi on nyt paljastunut kuitenkin, joten sinun täytyy vaihtaa pikkuja sieltä. Sneak and peek. Sneak itse Pikachu. Sitten punssi, kunhan violinen tulee tuohon valloon. Voit napsaatte. Kalina voi tehdä vaikka samaa, jos haluaa. Ai se on tuo tolopan takana. Elävästä ei tee mitään muuta kuin vähät siihen paikan ja tuolta välistä se pystyy ruikasen teoriassa. Ruikassa. Voksi sinä saat olla nyt vielä varjossa olemassa. We lost a guy. Tuolla nyt on noin soihtujensa valossa. Eivät uskalla tulla pimmeyteen. Ihan niin kannalta älykästä toimintaa syystä. Laivuaar katoaa yöhön, niin kuin mörkö katoaa yöhön. Vanha yöinen sanonta. Yes. Oli kyllä Pasilla muuta... Ei sillä kuin yksi tommonen munarana. Eikä edes lennä tuonne asti kuin leppä kertoo. Se on kyllä stealth kill chance on, mutta se on hyvin pieni. Ainakin ne on aware myös. Ja vielä ne on niin kaukana. Annetaanpa niiden tulla vähän lähemmäs. Jos uskaltavat tästä tulla. No ja suoraan tulee läpi. Sentään ei jäänyt makkaamaan sen. Aisi olisi kyllä ollut kiva sinänsä siirtää tuolta niinkö... Enemmänkin tuohon...
puutus, että se olet tuossa semmoista vehtiä koetelle sille. I think I can do this. Ei tullut stealth killi, mutta hyvin nasahti päähän kuin entä basi. Kokkelpäs näin. Uff. Kriittinen onnistuminen. Näin kuulostaa olevan monesti veleikkaakin. Toiselle monestikin usiasta. Tästä sille. Mutta koska vehkees. Mutta kättä. Vehe tekee kyllä hyvin vahinko. Niin, Kalli. No? Ja Kalina ei taas tiedä mistään mitään. Sitten jos se menee tuohon, niin se on linjalla, mutta no. Onpa se nyt hankalaa tämä toiminta. Se ei näy mukaan tuolla toisella kapuolella. Eihän se näy, kun siellä on niitä pimiä. Mut punssi sen siihen. Päällä se ahti irti. No niin. Tähän se osaisi vahtia sillä, että tuo emmos tuota punssi. No, katsotaan mihin se vihollinen juoksi. Olisikohan Voxilla nyt tässä samaa osuudessa? Niinpä niin. Otahan utsit kurkkaureen ammun. Niin, kuulet kyllä niin hyvää niillä ampua. Monia kohti. Noin vain. Ampu Lersin sohjoksi yöllä laukauksessa. Sinne lähti pussienkin pussi vielä lopuksi, kun ampu Foxikin niitä pusseja. Mutta kukahan pussimäärät? Se on semmoinen tilanne, että kiitos kun liitytte seuraan. Jätä kommentti, jos on jotain pussiaiheisia kommentteja. Ja laita paikallaan video, jos tykkäsit tai et tykkää. Mutta mikä on tärkeintä, niin myöhään sitä nähdään huomenissa uudelleen. Se on kuulkaa hyvää yötä.